Ilveksen hyökkääjä Matias Mäntykivi, minkälainen aamupäivä on ollut? Hyvä on, että vähän YV-aaveita tuossa otettiin jäällä ja vähän venyteltiin, että ollaan valmiita loppuviikopeleihin. Koko peli meni aika näppärästi, mitäs tuosta sanot? Joo, oli kyllä hyvä tason nosto sunnuntaista, että oli huono esitys meiltä sunnuntailta. Ja nyt oli semmoinen iso juttu koko joukkueelle, että nostaa sitä tasoa ihan jokainen ja se tehtiin hyviä tärkeät 3 pistettä. Sulla on peli kulkenut viime aikoina aika hyvin, jos katsotaan niin kuin esimerkiksi tehoja ja muutenkin kentällä, niin mistä johtuu se? Onko jotain tiettyjä syitä? No ei päässyt hyviä pelaajia pelaamaan, että ehkä vähän tuuriakin sitten ollut, että saanut ehkä niitä pisteitä tehtyä ja sen kautta tuonut sitä itseluottamusta itselle ja sitten varmaan just ehkä se itseluottamus on se iso juttu jääkiekossa, että kyllä tietää, että ne taidot on kyllä siellä tallessa, mutta sitten se itseluottamus on itsellä ainakin se iso juttu, että uskaltaa niinku tehdä niitä omia juttuja ja pelata niillä omilla vahvuuksilla. Mites sun pelipaikka, mikä on semmoinen, missä sä kaikista eniten itse viihdyt? No se vähän riippuu, että nyt on pelannut Ilveksessä molemmat keskellä ja laidassa, että ihan kumpi vaan, mihin koutsi laittaa, että tykkään kyllä molemmista rooleista, että osaan kyllä, tai pystyn pelata kumpaakin. Onko sä pelannut nuorempana molempia? Oon, ehkä enemmän CB-junnussa niin kuin laituria, mutta sitten ehkä B-vikat vuodet A-ssa, niin ehkä silloin oli enemmän sentteri, että liigassa ehkä enemmän laituri, mutta vähän vaihteli. Muutama vuosi mennyt jo Ilveksessä ja mitä sä koet itse, että Ilves on sulle tähän mennessä antanut? No on antanut kyllä paljon, että on tykännyt olla, että tässäkin rupeaa, onko tämä 3. kausi nyt, niin aika rientää kyllä huomattavasti, että ei ole edes huomannut. Mutta olen kyllä ollut todella tyytyväinen, että on heti alusta asti otti hyvin vastaan joukkoja ja organisaatio muutenkin, että päässyt pelaamaan ja saanut roolia. Sitten totta kai se pitää ansaita se rooli, mutta saanut sitä kumminkin ja kehittänyt sitä omaa peliä. Oot ehtinyt pelaamaan jo näitä tapparaotteluita muutamia tässä vuosien varrella. Niin onko ne semmoisia pelaajallekin, että niitä odotetaan yhtä paljon kuin yleisö? Nytkin on 12 000 hallissa. No joo, varmasti. Tai itse ainakin. Joka kerta kun on Tappara vastassa, varsinkin kun Tappara on hyvä joukko, että tietää, että sitten tulee hyvä, kaverilla on hyviä pelaajia, että sitten tulee niin kuin viihdyttävä peli varmaan katsojille ja pelaajillekin, että mennään koko ajan päästä päähän ja on semmoista mekkalaa koko ajan hallissa ja vähän ehkä huudellaan toisille ja vähän enemmän semmoista fyysisyyttä niin kuin normi runkosarjapeliin. On kyllä hienoja kokemuksia. Siitä päästäänkin vähän niin kuin viikon aiheeseen. Me ollaan puhuttu aika paljon Ilves Plusan ottelulähetyksissä harmaasta alueesta, eli asioista, mitä tapahtuu koko ajan jatkuvasti, mutta ne on semmoista ei ehkä niin sallittua, mutta ei sit kiellettyäkään, ja niitä voi olla monessa eri alueessa siellä kentällä. Mitä sä koet tämän asian sun pelipaikalta? No joo, onhan sitä joka pelissä totta kai. No playereissa varmaan vielä vähän enemmän porukka yrittää ärsyttää tai semmoista pientä tökkimistä tai poikkaria ja vähän huutelua. Aika semmoista perus varsinkin näin runkosarjan alku, että ei nyt varmaan ole ihan kaikki paljasta kaikkia temppuja tuossa ihan ensimmäisissä peleissä, että säästää sitten keväällä. Mutta onko se näin, että ne on monta kertaa sellaisia pikkujuttuja, joilla voi olla iso merkitys pelin kannaltakin, että niitä tuossa paikalliskamppailussa just nähdään vähän enemmän? No joo, varmasti on semmoisia. Totta kai niin kuin, joukkojen tähtipelaajia yritetään varmasti niin kuin, kaiken keino ärsyttää. Ja varmaan se joskus onnistuukin semmoiset ihan pienet, niin kuin, ajattelet ihan mitä tuonne, että joku tulee huutelemaan ja tökkii koko ajan ja seuraa siinä koko ajan vaihossa. Mutta kyllä se varmaan jossain vaiheessa saattaa mennä ihan allekin. Miten muutenkin tuommoinen verbaalinen kanssakäyminen tuo kentällä, niin onko se sillä lailla, että pystyykö se pitää itsesi niin kuin coolina siinä? No yleensä jos menee hyvin oma peli ja tuntuu hyvältä ja raikkaalta, niin ei se menee vaan niinku ohi, että ei se niinku vaikuta mitenkään, mutta sitten ehkä saattaa, on ehkä nyt oppinut
totta kai nuorempana vielä enemmän meni niin sanotusti huuruun. Että. Mutta nyt vähän yrittänyt sitä just, että antaa niin kuin olla vaan ja keskittyy siihen seuraavaan omaan vaihtoon. Että on huomannut sen, että sit, kun siihen jää niin kuin kiinni ja hermostuu sinne, niin siitä ei tule pelistä yhtään mitään. Että. Ja sitten kaverikin saa varmaan semmoista lisäboostia, että päässyt vähän ihon alle niin, ja niin kuin näyttää sen, niin kaveri huomaa sen, niin saa siitä lisää virta. Mä voisin kuvitella, että varsinkin kun ollaan nuorempia, niin sillä on vielä isompi merkitys, että sitten kun tulee vähän vanhemmaksi, niin ehkä tulee just semmoista tietynlaista tasaisuutta. Kyllä, joo. Itsekin huomannut nyt, että just jossain ehkä ekon liigavuosin just saattoi niin kuin helposti hermoilla ja näin, mutta nyt on pyrkinen vaan sellainen mennä vaihtoon ja unohtaa se edellisen vaihe ja antaa kaveri huudella tai tökkiä ja sitten keskittyä siihen seuraavaan ja laittaa kaikki peli. No onko semmoista sitten, että tietää vastustajista, että siellä joku sattuu olemaan sellainen, että sillä voi aika helposti mennä kuppinuri? On siis kyllä varmasti, että jokainen tietää, totta, tai joka joukkueessa varmasti on ja ei sen tarvitse olla niinku semmoinen. Kyllä itsekin välillä saattaa välillä vähän tökkiä ja yrittää hervostuttaa, mutta siitäkin vähän jättänyt vähemmän. Nyt sitten tässä vaiheessa kautta niin lähinnä 3 pelin viikkoja menty eteenpäin. Millä tällä hetkellä, miltä tuntuu tämä kokonaiskuorma? No yllättävän hyvältä ollut. Totta kai paljon kovia pelejä ja 3 pelin viikot on aina raskaat. Että pitää niinku kyllä hyvät loppuverkat ja sitten uudestaan lämmittelyt tehdä, että on niinku valmiita. Että kyllä kun tuossakin lauantai vielä HIFK vieressä, niin se on varmasti kova peli kuin tapparaa peli ja tuossa perjantaina, niin varmasti pitää ottaa sen jälkeen heti hyvät loppuverkat ja sitten valmistautua siihen lauantai-peliin. Ja nyt sitten Matias Mäntykiven resepti siihen, että miten Tappara kaatuu paikallisessa. No kyllä, siihen samaan mikä Kouvolassa, että ollaan tehokkaat maalipaikoissa ja pysytään kiekossa ja se vauhdikas ilmeis, mitä ollaan yleensä nähty, että pystytään siihen kyllä, että se peli löytyy kyllä. Ja uskon kyllä, että kaikki on niinku ihan olin, että ei tarvitse mitään erillisiä tsemppejä ennen peliä, että nyt Tappara vastassa paikallispeliä mökki täynnä, että nyt pitää pelata kunnolla, että kaikki tietää sen kyllä ihan itse, että ei siinä, ei kummempaa. Kiitos Mänty. Kiitos.